Digistä se taas. Alan Wake 2 saikin tosiaan sen fyysisen version. Tämä jakso näytettiin vuonna 2024 maaliskuussa, niin ei sitä silloin ollut mitään tietoa, eikä meidän sustussa koskaan tulevan. Kumminkin, koittakaa nyt muuta sen jaksosta. No morjesta. No morjesta. Täällä taas. Täällä taas. Tarvitsemmeko mennä esittelyyn? En mä tiedä. Voidaanhan me nyt ohi mennä. Kaikkihan nyt kuunteli meidän ensimmäisen jakson niin, Valon Wonderworldista. Se oli niin mainio. Joo, viime edellistä jaksosta aikaan. Niin tuntuu, vaikka en tiedä julkaisutahdista yhtään, niin, tässä voi olla vain kuukausi väliä, mutta viime jaksosta on, jos vähän rikotaan illuusio, niin aikaa, kun me viimeksi oltiin tästä vetämät podcastiin, mutta näinpä. Hyvää kannattaa odottaa. Joo, aina. Sinä olet. Minä olen Super Thunderblade-nimimerkillä kuljen tuolla internetin puolella. Ja sinä olet Digital Executor. Digis, näin tuttavallisesti. Digis. Täällä on semmoinen puheenaihe tällä kertaa, minkä ympäröimänä me ollaan aika vahvasti. Joo. Tää on tämmönen pieni antikvaria, tämä muu olohuone. Fyysinen media. Joo. Ja sen tulevaisuus enimmäkseen, mutta ihan ylipäänsä voidaan puhua fyysisestä mediasta ja mitä se meille merkkaa, koska jos voin leikkiä vähän aikaa nojatuli antropologia, niin mitä me ihmiset ollaan lähtökohtaisesti niin kuin oltu? Metsästäjäkeräilijöitä. Niin se sama niin kuin piirre on vieläkin myös läsnä ainakin sen puoleen, että me ollaan metsästäjäkeräilijöitä, sinä ja minä, tämmöiselle tavaralle, mitä me tykätään kerätä. Mulla se on niin kuin nyt omassa silmävinkkelissä vinylit, CDt, sitten myöskin pelit, elokuvat, jossain määrin sarjakuvat ja manga, mutta enemmäkseen nämä niin kuin 3 ensin mainittua asiaa. Ja sulla on sitten samaa, mutta onko se jotain muuta? Joo, no mulla on ehkä semmoiset peruspilarit on justiin noin niin kuin videopelit, sarjakuvat ja elokuvat. Ja niiden rooli aina vähän vaihtelee, että mikä on tavallaan enemmän ineessä niin sanotusti. Vähän silleen kausittaista. Joo. Tällä hetkellä mulla on hyvin selkeästi menossa sellainen enemmän sarjakuvapainotteisempi vaihe, että mä oon kerännyt hyvin paljon sarjakuvia. Joo, ja mulla taas on hyvin musiikkipainotteinen vaihe, että mä oon kerännyt paljon musiikkia, kuluttanut paljon sitä ja kaikki muu on jäänyt aika paljon taka-alle, mutta sitten siinä ohessa, kun tulee löytöjä vastaan, niin ostaa kaikkea muutakin, mutta kausittain ne menee, ja silleen se oikeasti se mielenkiinto pysyy hyvin yllä, kun ei liikaa painota yhteen. Ja tietenkin jossain kohtaa, kun olet kerännyt niin sitä pitää kuluttaakin, koska se on osa sitä juttua. Se ei ole pelkästään sitä, että tavaraa, onpa kivaa, vaan sitä haluaa sen takia, koska se formaatti on semmoinen, minkä kautta sitä haluaa kuluttaa. Se on sulla koko ajan niin kuin läsnä, eli sun ei tarvitse murehtia siitä, onko se jossain striimauspaus vaan väliaikaisesti, onko se digitaalinen peli, minkä käyttöoikeus voi hävitä, kun esimerkiksi PS3, jos otetaan esimerkkinä, niin sitten jokuhan niin kuin PS:stä aloitut pelit, niin vaikka sä oot ostanut sen pelin, niin siinä on tullut tää käyttöoikeus aika vastaan. Eli et pysty pelaamaan, vaikka sä oot ostanut sen digitaalisena. Joo, kyllä se toimii sillä systeemillä, että sä saat tavallaan käyttöoikeuden siihen. Sä saat käyttöoikeuden lisenssin siihen digitaaliseen peliin, ja sitten PlayStation 3 on tämä kelloa ylläpitävä muistiparisto, tämä CMOS-paristo, mistä oli keskustelua muutama vuosi sitten, kun tuo PlayStation Storea oli sulkeutumassa. Sehän peruttiin se, niin nythän se on vielä tällä hetkellä se on vielä käytössä, mutta toistaiseksi voimassa oleva, mutta sitten kun tätä asiaa tutkittiin, niin sitten kun se paristo loppuu, niin sitten sen konsolin pitää aina netin kautta yhdistää ne lisenssit. Mikä meinaa sitä, että jos serverit on suljettu, niin se on lukittua dataa. Joo, eli sä et sitten välttämättä pääse käsiksi niihin sun omiin ostoksissa sille normaalein keinoin. Mikä on sitten taas sellainen, että siinä kohtaa tulee muut väylät vastaan, mikä on sitä tietenkin oma aiheensa, mistä voidaan joskus ehkä puhua, mutta sitä me ei nyt kehitellä. Enemmänkin siinä on tosiaan kumminkin se, että fyysinen media, vaikka sekin on siirtynyt aika paljon sellaiseen, että
Sä saat niin kuin nykypäivänä vaan tällaisen niin kuin levyn, mikä on digitaalisen lisenssin avaaja. Niin, pelissä ei välttämättä ole, tai siellä levyssä ei ole, tai massavassa ei ole peliä se vähän riippuu aina pelistä, että yleensä lähtökohtaisesti pelissä on se niinku tavallaan 1.00 versio pelistä, että sitten siinä pelissä voi olla joku oma päivitys. Yleensä julkaisupäivänä tulee päivitys. Niin day one patch. Day one patch, missä sitten lisätään jotain korjataan glitchejä ja saatetaan lisätä jotain pientä sisältöä tai asetuksia, mitä ei välttämättä ole siinä ihan vanillana asennetussa pelissä. Ja sitten aika usein, Xboxin peleissä näkee tätä näissä tuoreissa Xbox-peleissä on aika usein niin, että välttämättä koko peli ei ole siinä levyllä. Että jos sitä yrittää asentaa ilman nettiyhteyttä, niin se saattaa olla silleen, että hei, sinulla pitää olla nettiyhteys. Ja sitten, yksi esimerkki nyt oli tämä muutaman vuoden takainen Spyro Reignited-trilogia, niin se julkaisussahan se oli niin, että siinä levyllä oli ainoastaan se ensimmäinen peli niistä, eli Spyro 1. Ja sitten sun piti ladata se Day One-päivitys, jonka mukana sitten oli ne 2 muuta peliä. Siitä pelistä on ilmeisesti sittemmin tullut uusintapainos, missä sitten on siinä levyllä sisällä ne kaikki, mutta se oli osa vähän tällaista, että kun Activisionilla aika huonosti osataan nykyään optimoida näitä tiedostokokoja, että heidän pelit on tosi isoja, että se Spyro Reignited-trilogiakin oli alun perin joku lähellä 70 gigaa se asennuskoko, että sitten kun siihen myöhemmin tuli päivitys, niin ne sai typistettyä sen johonkin 35-40 gigaan. Kyllä, näin on. Ja sitten siinä on vähän se haastava puoli fyysisen median kanssa, mistä voidaan puhua tässä, mutta jos ylipäänsä miettii tiettyyn pisteeseen saakka, vaikka nyt ihan suoraan tuohon about 360 erään saakka, kyllä. PS3 vähän poikkeuksena, niin siellä on se hyvä puoli, että se peli, data kaikki on siinä itse levyllä. Joo, kyllä aika pitkälti. Ja kyllä nykyäänkin on sellaisia pelejä, mitkä on kyllä ihan kokonaisuudessaan kasetilla, että se keskustelu sen ympärillä on välillä vähän liioiteltu, mutta se on hyvin hyperballista, mutta sen puolesta on tehty paljon tutkimusta, että mä varmaan tuun myöhemminkin viittaamaan tähän Does It Play tähän sometunnukseen kautta nettisivuun, että se on Twitterissä tullut aikanaan vastaan tämmönen kanava tai käyttäjä, joka he katalogisoi näitä fyysisiä konsolipelien julkaisuja ja onko ne mahdollista asentaa ilman nettiyhteyttä, pystyykö ne pelaamaan loppuun asti sillä ilman mitään patcheja tai muuta, että heillä on tosi iso oma nettisivu, missä on katalogi justiin näistä. Ja vissi ihan vapaaehtoistyötä. Joo, kyllä vapaaehtoistyötä toimivaa toimintaa kyllä ehdottomasti. Toimivaa, että he testaavat sitten näitä disk-bildejä, näitä levybildejä näistä moderneista ja vanhemmistakin peleistä. Ihan sitä mukaan, miten ne vapaaehtoiset siellä niitä pelejä sitten testailee. Jep. Mutta tässä puhuttiin pelkästään peleistä, kyllä. Että elokuvathan on semmoisia, että siinä on kaikki mukana automaattisesti. Ja tietenkin musiikki levyissä ja vastaavissa. Niin siinä on myös hyvä puoli, että sun ei tarvitse murehtia siitä, että häviääkö se jostain palvelusta. Eikö sun tarvitse murehtia siitä, että onko sulla käyttöoikeutta siihen. Ja myöskin, että tietenkin sun pitää miettiä laitteita, millä sä pystyt niitä käyttämään. Ja pelit on siinä myös haastavia, koska ne vaatii, että se priorisoituu rautaa ja jne. Mutta fyysisessä mediassa on sekin hyvä puoli, että jos mä ikinä haluan vaikka katsoa kaikki jaksot Simpsonin ekasta kaudesta, niin ei muuta kuin levy sisään. Sitten siellä on hauskaa kommentoitakin mukana. Bonusmateriaalia. Lisämateriaalia ja kaikenlaista. Mitkä on toki vähän vähenemään päin nykypäivän julkaisuissa Blu-raysta. Muistan kaverin kanssa keskusteltiin aika paljon sitä uudesta Super Mario Bros. Elokuvasta, mutta erittäin suppea se on se julkaisu. Siinä ei ole mitään muuta kuin kielivaihtoehto. Mä olin hyvin yllättynyt kanssa, kun mä ostin sen uuden Super Mario Bros. Elokuvan Blu-rayna, niin mä tosiaan olin justiin siinä vähän aikaa sitten kattonut sen Sonic the Hedgehog 2-leffan Blu-raylta. Mä olin senkin ostanut Blu-rayna ja mä katsoin, että siellä oli tosi paljon lisämateriaaleja, niin mä kävin ne läpi.
mä katoin, siellä oli tosiaan kaikkia hauskoja ekstroja, oli justiin näyttelijöiden haastatteluita, poistettuja kohtauksia, kommenttiraitaa sun muuta. Jälleen kerran. Et se oli mun mielestä ihan silleen arvostettavaa, että siellä oli, ja siellä oli joku oma lyhyt animaatio kanssa messissä, joo. Sega does what Nintendo. Joo, ja sitten kun osti Mario-leffan, niin sitten se oli semmoinen, että ai tässä ei ole niinku mitään muuta kuin leffa. Mä olisin toivonut jotain, niinku, vähän jotain pientä lisää ekstraa siihen. Ennen me saatiin edes se tyhmä traileri, mutta would have been something. Joo. Että ollaan se vähän siirtynyt semmoiseen, mutta sentään sen elokuvan katson milloin vaan, että murehtii, että onko sulla jonkun striimauspalvelun sen hetkistä tilausta meneillään, eikä tätä murehti, että missä striimauspalvelussa se on, koska tosi usein tulee niin kuin joku, että ai tää elokuva olisi jossain striimauspalvelussa, missähän niistä, onko mulla sitä, kantaako mun ottaa vaan sen takia jotain kuukauden testiä ja kuinka pitkään se on siellä, koska koko ajan tulee niitä, että ne poistuu Netflixistä vastaan. Ja onko se saatavilla omassa maassa, että pitääkö kikkailla VPNien kanssa, että suoratoistossa. Tämä nyt varmaan kuulostaa hirveästi sitä, että me nyt vaan haukutaan pystyyn kaikki suoratoistopalvelut. Vaikka samaan aikaan se pitää muistaa, että näissä on aina kolikon kaksi kääntöpuolta. Niin on. Mä olen enemmän näköinen fyysisen median puolella, mutta tiettyyn pisteeseen asti mä myös näen sen arvon siinä, että esimerkiksi eihän mä nyt kaikkia elokuvia, mitä mä oon nähnyt, halua omistaa fyysisenä. Se, että riittää, että mä kerran on nähnyt, that's that. Ja ihan tänäänkin esimerkkinä käytiin pyörimässä niin kuin divareet katsomassa, se tuli edes elokuva vastaan, mietin silleen, ai se on vaan vitosen, mutta mua ei niin tää elokuva kiinnostaa saada kokoelmiini, että mä ostasin tämän vain sen takia itselleni, koska mä muistin, että tämä on itse asiassa eräässä striimauspalvelussa, mikä mulla jo löytyy. Jos mä haluan katsoa tämän, mä katson sen sieltä ja se kerta varmaan riittää. Niin siinä on aina se hyvä puoli, siis koska niinku kaikessa tulee kumminkin logistiikka, jos on kohtaa vastaan, että minne mä saan kaikki nämä elokuvat mahtumaan. Ja lopulta mitä mä teen tällä tavaralla niin paljon. Se tavara on mukavaa, mutta jossain kohtaa se tulee vähän semmoinen taakka. Joo, se hyllytavara on kyllä aina tällainen kiräilijän murheenkryyni, että itsekin kun en asu missään älyttömän suuressa kämpässä, niin tulee justiin välillä se tila vastaan, että mitä kaikkea sitten voi ja viittii kerätä. Kyllä, että itsekin on tosiaan elokuvien keräämisen suhteen on nykyään aika tarkka, että mitä mä oikeasti haluan sitten ostaa. Joo, se ei ole enää samanlainen kuin siis aikoinaan, että jos halusin nähdä jonkin elokuvan, sä vaan ostit sen. Nykyään se on vähän silleen, no mä voin katsoa tästä striimauspalvelusta, tai sitten, no on nämä kiertotiet, mutta ne on vähän semmoista hyssystä. Mä hyödynnän aika paljon kirjaston elokuvakokoelmia. Et jos niin, on, mitä on siellä fyysisesti joo, että jos on joku elokuva, minkä mä haluan katsoa, niin mä aika nopeasti tarkistan, että onko sitä saatavilla kirjastosta. Puhumattakaan, että nykyään aika monilla kirjastoilla on sitten myös semmoinen digitaalinen puoli. Kyllä, joo. Tämä on hyvä tällainen mainos, mutta on tämä Cine East-palvelu, joka justiin just on hiljattain otettu käyttöön, niin se on semmoinen, että sinne voi omalla kirjastokortilla kirjautua, ja sitten sieltä voi tietyn määrän leffoja katsoa kuukauden aikana. Kyllä. Ja siellä on ihan yllättävän kattava valikoima elokuvia. Joo, itsellä kyllähän semmoista hyvää kulttuuritavaraa siellä, mutta löytää sieltä myös semmoinen ehkä vähän tavallinenkin pulliainen kautta. Kyllä mä luulen, että tietenkin siellä nyt ei ihan kaikkia mainstreamimpiä elokuvia ole, mutta kyllä siellä mun mielestä on ihan riittävän hyvä valikoima, jos niinku pohjoismaista materiaalia. Ja sitten vähän ilmaista. Joo, siinä mielessä, että se on ilmaista ja sitten justiin, että siellä on että siellä on myös vähän semmoista tuntemattomampaakin materiaalia, mistä voi silleen. Puhumattakaan sitä, miten mainio palvelu nykyään Yle Areena on mun mielestä. Joo, on, siis Areena on ihan hito hyvä. Että totta kai, kukaiset poistuu tavaraa ja muut tällaista, mutta ne noin kuukauden vai 2 ajan olevat kausittaiset niin kansainväliset elokuvat, mitä sinne tulee vähän sellainen filmifestivaalityyppisesti esille, on tosi mainita. Esimerkiksi niin kuin itseni erittäin paljon nauttimani David Lynch, niin hänen leffojansa siellä oli jossain kohtaa tosi hyvin saatavilla, näin vähän väliin tulee sinne, niin jos niin kuin me voimme saada niin kuin näinkin kätevästi Lynchin elokuvia saataville, niin se on oikein mainiota. Joo, mielestä. Vaikka se onkin väliaikaista, niin kyllä se niin on ihan kiva silleen, että pystyy katsomaan sieltä sen. Kyllä. Että kyllä mäkin on siellä on paljon ollut myös kaikkia vähän tuntemattomampia animaatioelokuviakin. Tarjolla oli semmoinen kuin Mutafukas ja sitten oli Mutafukas, se oli useammankin kerran ollut siellä ja sitten oli mä en muista sitä yhden leffan nimeä, se kertoi jostain taidevarasporukasta.
Se oli vähän siinä eläinhahmoja siinä leffassa. Ei se Dreamworksin leffa kumminkaan. Ei ollut, siis se oli ihan UG. Joo. Se ei ollut miltään tunnetulta. Joku aloin miettimään, että se oli joku ollut. Ei ollut, siis se oli semmoinen aikuisille suunnattu. Se on semmoinen aikuisille suunnattu animaatio, ja se oli just joku eurooppalaisen animaatiostudion tekemä muistaakseni. Voi olla, että mä muistan tämän ihan massiivisesti väärin, mutta kuitenkin semmoinen vähän tuntemattomampi elokuva, ei sellainen, mikä ihan joka paikassa tulee vastaan. Ja sitten muun muassa näin tämän ilmestyskirja Nytin ensimmäistä kertaa, kun se oli Yle Areenassa. Loistavaa. Että se tuli katsottua sieltä, että kyllä sitä tulee hyödynnettyä tasaisin väliin. Ja sitten jos jotain tuommoista suomalaista vanhaa sisältöä etsii, niin sitten Elävä arkisto on ollut aika hyvä, hyvä paikka jäljittää just jotain vanhaa suomalaista TV-ohjelmaa tai elokuvaa tai vastaavaa. Joo, siis tärkeintähän mun mielestä tämä melkein menee jo loppukaneetin puolelle, että meillä on vielä paljon sanottavaa kyllä. Mutta siis ihan oikeasti, jos niinku pitää olla silleen saman tien läpinäkyvää, niin mehän eletään tietenkin semmoista tulevaisuutta, missä striimauspalvelut ja tämä tämmöinen ei tule koskaan häviämään. Mutta samalla aikaan fyysinenkään media ei tule ainakaan lähitulevaisuudessa häviämään mun mielestä. Tuskinpa. Vaan kyse tulee olemaan siitä, että ne löytää semmoisen symbioosin. Ne elää vähän rinta rinnan ja niille molemmille on omat käyttötarkoituksensa. Joo, tällä hetkellä. Ja mun mielestä mä ainakin itse pidän tärkeänä sitä, että on vaihtoehtoja. Juuri se. Et mun kanta tässä asiassa on se, että mun mielestä on hyvä, että meillä on mahdollisimman paljon vaihtoehtoja sen suhteen, että missä muodossa me halutaan justiin halutaan justiin niin kuin katsoa elokuvia tai pelata tai saada hankkia pelejä tai muuta, että kaikkia ei välttämättä tarvi omistaa. Joo, että siis monet vähän pitää uhkakuvana sitä, että meillä on digital only konsoleita. Mutta samaan aikaan siis se on olemassa vaihtoehtona niille, ketkä ei kuluta niinku fyysistä mediaa, ei kaipaa sitä, säästää rahaa siinä, että sinne ei ole sitä levyasemaa. Niin. Jopa sitten tämän Xbox Series S:n kohdalla vähän alitehoinen, niin se vielä säästää enemmän rahaa siinä, niin sehän vaan niin taas laajentaa sitä pelaajakuntaa, ja se on aina kaunis asia mun mielestä. Ja PC-pelaaminen on siirtynyt kokonaan digitaaliseksi, eikä se tunnu edes olevan mikään kysymys siellä. Että kyllä se saavutettavuus on niinku hyvä puoli kanssa, että kyllä mä ymmärrän sen, että moni ihminen on sitten mieluummin justiin käyttää vaikka suoratoistopalveluita tai digitaalista sisältöä, etenkin musiikin puolesta, että musiikissa se on just silleen, että kun musiikkia on digitaalisesti helposti saatavilla. Että se on monelle tosi kätevää vaan silleen, että hei nyt avaa Spotifyn ja sitten hakee sieltä albumin, mitä haluaa kuunnella. Että se on nopea, että yleensä se kätevyys on se iso tekijä. Että kaikki ei välttämättä ole silleen, että okei, nyt minä haluan tämän fyysisen version ja minä laitan sen minun CD-soittimeeni tai elokuvan toistolaitteeseen Kyllä. tai pelikonsoliin. Siinä pääsee se, että paljon syy, minkä takia esimerkiksi fyysinen media on kumminkin ehkä tälleen suuressa mittakaavassa, että se on siirtynyt ihmisiin vain, jotka keräilee aika lailla. Niin ennen niin kun kirjahyllythän olivat aika vakio sisustuselementti. Ja kirjahyllystä oli niin kuin semmoinen, missä vähän näytettiin sitä, minkälainen ihminen sä oot, mitä sä tykkäät niin kuin harrastaa ja muut tällaista. Ja se oli semmoinen vakio-osa ihan meidän kaikkien niin kuin mummuloiden ja pappaloiden ja muiden vastaavien niin kuin, se on semmoinen statussymboli tavallaan, myös se sekin. Oma kirjahylly, että sitten siellä on tavallaan sellainen oma kuratoitu kokoelma kirjallisuutta, mikä sitten tavallaan ehkä vähän viestii sitten omaa tällaista sivistystasoa myös. Että... Ja samaan aikaan se oli myös välttämättömyys, koska vaikka kirjastoja oli jo siihenkin aikaan olemassa, niin moni kuitenkin niitä halusi niin kuin ihan itsellensä hankkia, oli vähän pakkokin hankkia. Sama oli pitkään DVD, VHS-elokuvien kanssa, pienen aikaa Blu-ray-elokuvien kanssa ja sama myös ihan se saatavuuskin, että kun ajattelee vaikka jotain elokuvia tai muuta, että ennen justiin analogista mediaa, että jos jonkun elokuvan halusi nähdä, niin se aika pitkälti oli se, että piti mennä teatteriin, ja sitten jos sitä ei ehtinyt teatterissa nähdä, niin voi olla, että sitä ei päässyt näkyä ollenkaan sitä telkkarissa elokuvaa. Vaikka Suomessa aika heikosti, koska meillä ei ollut hirveästi varoja ottaa isompia elokuvia. Kyllähän niin kuin Suomen televisiossa on kyllä paljon elokuvia näytetty ja näin, mutta kuitenkin ne mahdollisuudet nähdä jotain elokuvia
oli kuitenkin aika semmoiset pienet. Puhumattakaan sitten vielä sitä sensuuriajasta ja muusta, kun oli tää niin. Tämmönen polemiikki sitä, että elokuvia todellakaan kaikkia ei saanut muualta kuin jostain niin kuin tiskin aaltasta saksalaista mustavalkoista Evil Deadia. Joo, kyllä. Kaikkea tällaista, mutta sekin rönsyilee. Teksasen moottorisahamurhaajat ja jne. Ja nykyään on semmoista ihan vakiokamaa, mitä löytää Prismasta. Joo, aika se on muuttunut ruokakauppaostokseksi tuo Teksasin moottorisahamurhaaja. Joo, ja kyllähän kirjojenkin kanssa ollaan kauhisteltu sitä, että etenkin just niinku kirjastopuolella, että mitä sinne saa. Joo, että mitä kirjaston kokoelmiin otetaan ja mitä tavallaan sitä on kuratoitu paljon tarkemmin, kun sitä on ajateltu enemmän sellaista sivistämisen näkökulmasta, että kun kansaa piti opettaa lukemaan, kansaa piti sivistää. Kansallismoraalin kautta. Joo, ja sitten tavallaan meni justiin siihen, että niinku kauhisteltiin justiin salapoliisi, dekkari, jännityskirjallisuutta siinä mielessä, että yllyttääkö tämä lukevia rahvaanomaisia tekemään rikoksia, jos he lukevat tällaisia niin kuin rikoksista kertovia kirjoja, ja sitten sarjakuvien asemaa pidettiin vähän semmoisena pidettiin vähän ala-arvoisena, ja muutenkin tuollaista viihteellistä kirjallisuutta pidettiin tosi ala-arvoisena. Kyllä. Että eihän siitä opi mitään, hän on vain tuommoista viihdettä. Mutta nykyään sitten suhtautuminen on sitten ihan täysin erilainen, ja lukeminen on nostettu melkein ehkä tavallaan turhankin korkealle jalustalle. Tämä menee nyt ihan omille raiteille. Tuon mä haluan ihan kysymyksen sulle esittää, kun mua on huvittanut pitkään se, että kun lukeminen on nostettu niin korkeaksi asemaksi jutuksi, niin sehän on hämmästyttävää, että periaatteessa luit sä mitä tahansa, niin se nähdään jollain tapaa niin kuin korkeakulttuurisena, mutta eihän se pidä paikkaa. Se on paljon rossakirjallisuuttakin olemassa, että kaikki kirjallisuus ei ole automaattisesti niin kuin hyveellistä ja hyvää, mikä on tosi hämmentävää. Joo, se on jännä, ja muutenkin se suhde lukemiseen, että kun mä oon miettinyt paljon omaakin suhdetta lukemiseen justiin lapsuudestani ja muusta, että kyllä mulla aina on takapiruna vähän sellainen, että pitäisi lukea enemmän. Aika monella on tämä sama, että kaikki pitäisi lukea enemmän kirjoja. Kaikki sanoo lukeminen kannattaa aina, mutta jos se on Mein Kampf, niin kannattaako se oikeasti? tai sitten ihan vaan ylipäätänsä, että kun sitä lukemista ajattelee silleen tietyllä tavalla, että tämä on oikeaa lukemista, tai että mikä on oikeaa lukemista, että onko se, että minä istun alas ja luen oikeasti jonkun kirjan, kaunokirjallisuuden teoksen kannesta kanteen tai tietokirjan, vaikka kuitenkin sitten pohjimmiltaan saattaa lukeakin aika paljon. Kyllä. Se juuri, ja sitä lukee niin kuin päivittäin. Joo, ja päivittäin kuitenkin lukee aika paljon. Ja sitten kun sitä ei välttämättä aina ajattele sitä omaa lukemista sellaisena sivistävänä. Niin, mutta ehkä sitä ei tarvitse. Niin, se on vähän semmoinen kaksijakoinen. Niin. En mä tiedä, lukemisen ei pidä olla itseisarvo, mutta ei se kumminkaan niin kuin pidä olla semmoinen niin kuin just jalustalla oleva asia. Eikä niin kuin asia, mikä pidetään parempana. Joo, siis tää on vähän vaikea. Tää on tosi vaikea aihe, ja voidaan tästä siirtyä kyllä takaisin. Mutta se kiinnostaa fyysisen median puoleen. Kyllä. Että se on kyllä kiinnostavaa. Joo. Kiinnostavaa tosi paljon. Meidän podcasti, me voidaan puhumista halutaan, mutta fyysisestä mediasta... Tämä on tätä ajatuksen virtaa, mikä tässä etenee. Mutta jos niinku fyysisessä mediassa on se, että musiikki-CDtkin oli silleen hämmentäviä aikoinaan, kun kaikilla oli niitä. Kyllä, ja sekin oli vaan sen takia, että oli pakko olla. Että jos halusi musiikkia kuunnella, sulla piti olla se CD, tai sitten niitä jotain niin kuin Segasta nauttia radioon. Joo, muuten oli ihan radion armoilla, että mitä siihen aikaan niinku radiosta... Tai sitten piti mennä jonnekin kuuntelemaan musiikkia. Niin, Top Tenissä on. Tai ylipäätänsä mennä kuuntelemaan elävää musiikkia jonnekin ulos tai musiikkiesityksiä tai vastaavia. Ja vaikka ennen olikin niin kuin vähän konsepteja ja muuta. Olikin radiotoimittajia, jotka sai soittaa aikalla mitä lystäs, ja se ei aina miellyttänyt olekaan kansaa, niin sitä huolimatta meillä on kumminkin ollut se puoli, että jos et yhtään mitään alakulttuuria edustavaa musiikityyliltäs, tai ihan elämäntavaltas, niin sulla oli pakko etsiä sitä musiikkia itse ja ostaa sitä itse. Kyllä. Niin sekin on muuttunut niin paljon, että nykyään sä voit vaan niin kuin laittaa Spotifysta tai jopa YouTubesta tosi hyvin kuunneltavaksi ne biisit, mitä sä haluat, ja sekin on muuttunut se musiikin kuuntelu siitä, että sä et välttämättä mieti enää albumin kokonaisuutta, vaan yksittäinen kappale sieltä sun täältä saattaa olla 10 kertaa repeatillä, ja se on sitä. Kyllä, ja aina kun radioakin kuuntelee, niin kyllä siellä aika usein niin kuin samoja biisejä on soitettu vuodesta toiseen, että
tuntuu, ainakin tällaisena satunnaisena radion kuuntelijana, niin tuntuu siltä, että radion musiikki ei ole hirveästi muuttunut tässä niin kuin 20 vuoden aikana. Kyllä. Aika pitkälti kuulee vieläkin samoja biisejä noilta tutuilta radiokanavilta. Näin on. Et itsellä se on taas tätä kuratoitu kokoelma, haluaa niin kun jollain tapaa tukea artisteja, ja samalla mä pystyn itse arvostamaan sitä levykokonaisuutta taideteoksena, kaikkia niin kuin kansia siinä. Niin sitä fyysistä julkaisua itsessään myöskin. Kyllä, että se on yksi iso syy vinylien kanssa, analoginen formaatti miellyttää, tietenkin se ääni parhaiten pääsee esille, jos on analogisesti äänitetty, jos on kuitenkin analogisella formaatilla ja kaikkea tällaista. Joo, mä en ole niin syvällä musiikkiskeneessä, että mä osaisin ihan itse sanoa noita kaikkia asioita, mutta on mukava kuulla. Ne on tärkeitä juttuja tosiaan, että mä arvostan enemmän sitä teosta verrattuna siihen, että mä niin kuuntelisin se vaan Spotifysta näin esimerkkinä. Mutta sehän taas on semmoinen, että me ollaan enemmän markkinoitu ryhmä, koska ennen se oli pakote, nykyään se ei enää ole pakote, mutta se ei kumminkaan ole semmoinen, että fyysisellä medialla, ainakaan musiikin puolella, tai elokuvissa, tai edes peleissä menisi niin huonosti kuin ehkä luullaan. Niin, no ei välttämättä kyllä, että kyllä niinku se tapa, miten sitä miten justiin fyysisiä julkaisuja tuodaan, niin se on ehkä vähän silleen laajentunut. Ja on se mullakin muuttunut ehkä siinä mielessä, että silloin kun mä niinku itse aloin keräilemään musiikkia, oli kumminkin vielä aikaa, että ei sitä oikein pystynyt mistään muuta kuuntelemaan ilman, että pistät rahaa tiskiin ennen kuin sä menit jonnekin kaidolle teille, mitä mä en todellakaan nuorempana nössönä uskaltanut. Tai sitten sun piti niin kuin jollain tapaa sitten kuulla se radiosta vastaavaa. Elikkä aika usein mä vaan otin riskin sit sen kanssa, että kuulin kautta rantaan jostain bändistä ja ostin sitten sen levyn sen perusteella. Okay. Mä oon silleen aloittanut silleen just siinä murrosvaiheessa, kun YouTubeenkin alkoi tulee enemmän. Vähän silleen sikasäkissä tyylillä. Joo, sitä joutuu vähän tekemään aikaa. Aivan. Mutta nykypäivänä mä teen sitä, että mä kuuntelen esimerkiksi YouTubesta sen levyn kokonaisuudessaan ensin ja sitten. Joo, mä pidin kättä ylhäällä tässä, koska joo, mä voin antaa high five. Mulla oli vaan ajatuksena, mä halusin sanoa tässä välissä, kun puhutaan tästä suhteesta, tästä musiikkisuhteesta, niin kuin sä sanoit justiin, että on enemmän ollut sen fyysisen median armoilla, mutta kun mut on ehkä kasvatettu enemmän varettamaan musiikkia, että et just silleen, että niinku mun suhtautuminen musiikkiin on hyvin ollut sellaista, että joo, musiikkia ladataan se on itsestäänselvyys, että se on ollut enemmän semmoinen itsestäänselvyys, että meilläkään ei silleen hirveästi ostettu fyysisiä CD-levyjä, että kyllä mulla niinku lapsuudesta on justiin muutama joku Smurfi-CD ja muuta vastaavaa, että justiin ehkä jotain Pikkugeeta ja Gimmeliä tai muuta. Niin. Joo, tai just silleen, että satunnaisia musiikkiseedeitä, mutta aika usein oli se, että siinä vuosituhanteen tai vaihteen jälkeen niin se niin kuin musiikin piratisointi nousi aika paljon. Justiin peer-to-peer jakamisen myötä, niin mä opin kyllä tavallaan, mutta tavallaan kasvatettiin siihen, että musiikki ei ole niin sellaista tavallaan rahan arvosta, tai mulla ei ole vieläkään sellaista ihan samanlaista niin kuin ajatusta musiikin arvosta. Musiikki on arvokasta kyllä, mutta silleen, niin kuin, että jos näkee kaupassa jonkun CD, niin sitten on silleen, että ei sitä ajattele silleen, että sen, niin kuin, sitä tarvitsisi ostaa tai muuta. Siis mä ymmärrän, mistä toi juontuu, kun taas mulla oli hyvin erilainen näkökulma. Ja mä muistan itse asiassa, meilläkin oli jonkin verran poltettuja CD-tä, niin kuin sitä paitoin, niin joku kaveri oli saanut jostain sen. Ja sitten ne halusi polttaa sen itselleen. Ja sehän on ihan täysin luvallista, että niin kuin varmuuskopioita. Ja kyllä meilläkin oli paljon poltettuja CD-tä, että oli niin kuin just, että mäkin on polttanut CD-tä. Mäkin polttanut CD-tä ruskista. Siis mulla on vielä oikeastaan tai lapsuuden aikana poltettuja CD-levyjä, missä on justiin kaikenlaista musiikkia. Kyllä. Kaikenlaista musiikkia, että ne on semmoinen pieni aikakapseli justiin siitä jostain 2000-luvun alusta, että mitä musiikkia on kuunnellut siihen aikaan, niin se on kunnon semmoista sillisalaattia, justiin lastenlauluja ja sen aikaista niin kuin suosittua musiikkia. Että se on silleen jotenkin hauska palata siihen takaisin. Se on itselle just se, että mä tein semmoisen jossain kohtaa tietoisen päätöksen, kun mä aloin tajuamaan sen, että no, ehkä mulla oli vähän ruusun
väriset lasit päässä asiasta, että kuinka paljon ne artistit oikeasti tekee rahaa sillä fyysisellä musiikilla, mutta ainakin mä toivon, että se on enemmän kuin ei mitään, ja mä haluaisin tukea niitä sen takia, ja sit kun sitä alkoi keräilemään, ja silloin kun autti keräillä CD:tä, niin nehän oli niinku aivan törkeä halpoja silloin yhdessä kohtaa, ja itse asiassa tälläkin hetkellä, jos ei kato ihan uusimpia CD:tä, niin käyttöön markkinat on tosi halpoja. Enäähän ne niistä saa rahaa, mutta kumminkin pystyn muilla tavoilla tukemaan bändejä merchillä ja keikoilla ja muilla vastaavilla. Joo, ja nykyään itsekin osaa ymmärtää sen paremmin just siinä suhteessa, että haluaa niinku tukea justiin tekijää. Että kyllä mäkin justiin silleen saatan ostaa justiin jotakin indie-pelejä tai justiin sarjakuvia tai vastaavaa just siinä mielessä, että hei, minä haluan tukea tätä tekijää, että minä ostan kyllä hänen sitten teoksensa, että jos jotain tulee niin kuin tarjolle. Jep. Että sehän on se juttu, että minä olen ollut mukana sitä, että fyysinen musiikki, sen myynti on kasvanut niin kaikissa formaatioissa. Että LP teki sen ison paluun yhdessä kohtaa. Ne on pelkää kovaa huutoa. On. Ja kaikki vinylitehtaat on ihan täynnä tällä hetkellä kaikkia niin kuin painoksia. Ja sekin on mun mielestä tosi mukava ollut nähdä, että kun sä kumminkin varmaan kuulet enemmän pelimusiikkia kuin tämmöistä ennäs oikeaa musiikkia, näin tyhmästi sanottuna. Pelimusiikki on vinylillä myös hyvin saatavilla. Joo, siis mä olin kanssa sanomassa sitä justiin, että mä oon huomannut tällaisen nousevan trendin siinä, että videopelimusiikkia julkaistaan todella paljon eritoten vinyylimuodossa. Muualla kuin Japanissa. Joo. Mitkä Japanissa se oli yleinen asia? Joo, Japanissahan on tosi pitkä historia niin kuin videopelimusiikin fyysisestä julkaisuista, että heillä on kyllä niin kuin CD:lle painettu. Vieläkin nykyäänkin tehdään tosi paljon fyysisiä näitä soundtrackeja, mutta niitä siellä heidän omilla markkinoillansa, mutta sitten täällä niin kuin länsimaiden markkinoilla on enemmän justiin tällaisia videopelivinyylejä, joita sitten saattaa ehkä olla joidenkin tällaisten niin kuin erikoisversioiden mukana, tai sitten ihan vaan erikseen julkaistaan jotain pieniä eriä. Ja ne on aika laajasti, että niin kuin saattaa olla tosi paljon retropelejä. Sitten saattaa olla tosi paljon indie-pelejäkin. Uusia. Tai sitten moderneja pelejä kanssa. Joo, niin kuin ihan laidasta laitaan, mikä on musta tosi mahtavaa, että se on laajentunut huomattavasti. Ja jos kumminkin pitää vähän katsoa niitä sitten uhkakuvia, mitä meillä on tiedossa fyysisen median suhteen. Tämä vaikuttaa enemmän Jenkeistä totta kai, mutta voimme kyllä ottaa meidän niin kuin vanhan keskon myös tähän keskusteluun, kun katsoo, niin kuin olet käynyt varmaan joskus sittareissa viime aikoina. Kyllä. Eipä siellä hirveästi fyysistä mediaa ole niin kuin enää. Aika heikosti, että sen verran mitä itse pyörinyt justiin noissa citymarketeissa eri puolilla Suomea, niin siellä on aika köyhtynyt se elokuva, musiikki, pelivalikoima. Niin kuin justiin, että ei niin kuin välttämättä elokuviakaan ole hirveästi. Niin kuin viimeksi mä justiin näin citymarketissa tuossa yksi päivä, että oli justiin niin kuin siellä oli ehkä jotain 3-4 eri elokuvaa saatavilla. Että oli justiin Barbie-elokuva, Oppenheimer, uusi Super Mario Bros. Elokuva ja sitten niistäkään ei välttämättä ole 4K-formaatti. Joo, ei. Että se 4K-formaatti on melkein hipistelyformaatti. Joo, se on semmoinen, että niitä ei kyllä ihan normaaleissa kaupoissa hirveästi näe. Että sitten, että justiin marketeissa on enemmän justiin Blu-rayta ja DVDtä. Että aika harvakseltaan on 4K. Prismassa on ehkä joskus saattanut nähdä noita 4K Blu-rayta. Mä en ole itse siihen puoleen niin paljon päässyt, että mä lähinnä kerään Blu-rayta ja DVDitä. Joo, mä hitaasti ostelen valikoituja 4K-leffoja itse, mutta hinta on vielä liian korkea. Mutta jotain myöskin luin, että siinä on semmoista tiettyä samaa kuin jos kovin audiofiili haluaa sen tietyn painoksen vinyylistä, niin kovin tämmönen elokuvan nautiskelija haluaa juuri sen tietyn painoksen 4K-elokuvasta. Se on semmoisten tosi kovien keräilijöiden, tosi kovien nautiskelijoiden ja hipsterin juttu. Eipä se niinku tule varmaan ikinä mainstreamiin lyömään läpi. Se on tietenkin, että jos itselläkin olisi käytössä joku 4K-televisio tai muuta, niin kyllä sitten varmaan ehkä voisi enemmän miettiä just sitä 4K Blu-rayhin siirtymistä, mutta nekin on kyllä hinnan puolesta vähän silleen tyyriimpiä. Niin sitten se tavallaan hyppy Blu-raysta 4K Blu-rayhin on aika silleen korkea hinnan nähden. Näin on. Ja juurikin se on se varmaan minkälaisen lopputulokseen, kun uusi formaatti, mikä elokuvissa tulee, tai on tullut jo,
niin ei ole ottanut niin paljon tuulta siipien alle kuin ehkä odotettu, niin Yhdysvalloissa oleva Best Buy-niminen lafka taitaa olla lähempää jotain giganttia, vähän niin kuin meillä. Joo, vähän semmoinen marketti, superhypermarketti justiin. Että... Elektroniikalle pääasiassa. Joo, vähän semmoinen tavaratalo. Joo, tämän olen käsittänyt, en ole ikinä Amerikassa käynyt, mutta tämä on se niinku semmoinen populaarikulttuurikäsitys itsellä. Niin... Vähän semmoinen Prisma City Market, vähän samankaltaisia sellaisia hypermarketteja. Kyllä. Näin mä oon ainakin ymmärtänyt. Sama itselläkin. Ne lopettaa fyysisten elokuvien myynnin meidän tällä hetkellä kuluvana vuonna 2024. Joo, siitä on näkynyt tuolla internetin puolella jonkin verran keskustelua. Kyllä. Ja muutenkin tuolla Amerikan suunnalla on vähän semmoinen meininki, että fyysistä mediasta ollaan silleen hiljalleen vähän luopumassa justiin niin jälleenmyyjien keskuudessa. Kyllä, että se on siirtymässä enemmän ja enemmän semmoisiin pieniin kivijalakauppoihin, jotka niinku kuratoi sitä valikoimassa paljon tarkemmin nimenomaan keräilijöille. Ja no Amazon ilmeisesti, mikä on vieläkin varmaan paikka, mistä tilataan eniten fyysistä mediaa ja kaikkea muutakin, niin ne ei ole tainnut vielä siirtyä pois fyysisen mediasta. Ei, enkä en usko, että Amazonilla sitä tullaan tekemään, että kun he kuitenkin on tämmöinen maailman suurin tämmöinen nettikauppa. Juu. Että mun mielestä on ehkä vähän vaikea uskoa, että ne olisi siitä niin kuin luopumaset. Joo. Luopumaset. Mä luulen, että se on justiin siitä jälleenmyyntin näkökulmasta, että kun se aika moni on siirtänyt justiin ostostelunsa tonne Amazoniin, että ihmiset ja internetin puolelle, että ei välttämättä osteta kivijalasta niin paljon, niin eihän sitten välttämättä ole kannattavaa bisnesnäkökulmasta ottaa justiin niin kuin inventaarita, ja kun katteet ei välttämättä ole mitään hirveän suuria noissa elokuvissa, tai niin kuin muutenkin pelit ja elokuvat on vähän semmosia tavallaan pientä lisätienestiä tommosille marketeille. Tosi pientä prosenttia. Joo, et senkään takia täällä justiin puhuttiin Cityn marketista, niin et sen takia sielläkään ei ole enää niin paljon noita fyysisiä elokuvia, koska katteet on aika pienet. Ja se ei välttämättä ole sitten niin kuin kannattavaa pitää niitä. Ja muutenkin silleen ylipäätänsä kaupa-alalla justiin fyysisten pelien katteet on aika pienet. Ja se näkyy myös pelikaupoissa. Joo, siis siellä painotetaan sitä, että ostakaa mieluummin käytettyä, koska niissä on isommat katteet. Joo, ja koska kauppa saa siitä sen 100% siitä niin kuin myydystä summasta, kyllä, jos se on käytetty tuote. Että se oli myös tämä, miten GameStop operoi täällä Suomenkin puolella, että he lähinnä sitten sansasivat näihin käytettyihin peleihin. Että se oli niinku se, mikä tuo sitä kassavirtaa sinne. Että tietenkin, että se nojasi justiin siihen fyysisen pelin kiertokulkuun, että uusi peli ja just silleen, että ostat uuden pelin sieltä, sitten sä tuot sen takaisin ja saat vaihtoarvoa siitä, ja sitten he saavat myydä uudestaan sen saman käytetyn pelin vielä niin kuin silleen korkeammalla hinnalla, tai silleen, että he tienaavat siitä enemmän. Joo. Ja sen puolesta nykypäivänä ehkä se, että nykyään on niin kuin jopa striimauspalveluita peleillekin on toimiva. On Game Passia, on PlayStation. No, nämä on vähän semmoinen eri juttu, mutta PlayStation Extra. Että heilläkin on se pilvipalvelu, minkä kautta voi sitten pelata jotain vanhempia pelejä ja muuta. Että siis se on järkeenkäypää, koska aika moni tämmöinen tavallinen kuluttaja, niin vaikka ne haluaakin ehkä vielä pelata erilaisia pelejä, niin eipä ne pelaa muuta kuin sen kerran läpi, ne on tyytyväisiä siihen, sitten ne halutaan uutta. Kun taas me ollaan semmosia, että paljon vaikuttaa se, että me striimataan. Niin me halutaan niinku välillä niinku palata vähän muistelemaan ja mietiskelemään ja jakamaan sitä kokemusta jonkun pelin kanssa. Sen takia se on tuolla hyllys meillä valmiina. Sitten me myös osallistutaan näihin maratoneihin. On hyvä olla valmis backlogi, että voidaan aina katsoa, että mikäs peli olisi kiva pelata nyt. Ei tarvitse aina miettiä hikihatussa, että okei, minkä uuden pelin mä ostan ja jne. Joo, kyllä. Että se on tämmöinen niin pelikeräilijän yksi hyvä puoli. Joo, että koen myös sen, että se uudelleen koettu kokemus on myös yhtä arvokas kuin se eka kerta. Kyllä, mä oon aina vaalinut videopelien suhteen uudelleenpeluarvoa tosi paljon.
Että mun mielestä niin kuin tärkeimpiä puolia videopelissä on se, että siitä jää sellainen fiilis lopussa, että sen haluaa pelata myös uudestaan. Ja muutenkin tietenkin striimin näkökulmasta se on sillä, että mä saatan itsekseni pelata jonkun pelin ja sitten olla sillä, että hei, mä striimaan tämän sitten joskus uudestaan. Niin että striimaaminen on ollut myös hyvä syy myös tavallaan tutustua uusiin peleihin, pelata vanhoja pelejä uudestaan ja pelata tuoreempia pelejä uudestaan. Että se on sellaista uudelleenpelua. Se on sellaista uudelleenpeluarvoa. Kyllä. Tuo niin kuin vielä lisää siihen, että mulla kyllä oli tapana aikanaankin pelata monia pelejä silleen uudestaan vaikka vuoden aikana. Ja sekin oli aikoinaan vähän ehkä semmoisen niin kuin pakon edestä, koska ei ollut varaa. Niin, ei välttämättä just. Ja tietysti peleistä pitää kuitenkin sen verran paljon, että sitten haluaa pelata niitä uudestaan. Nykyään on vähän semmoinen runsauden. Nykyään on vähän semmoinen runsauden pula valikoiman puolesta, ja sitten muutenkin aika on rajallista, kun on työssä käyvä aikuinen ihminen, että ei ole välttämättä, että silloin niin kuin teini opiskeluvuosina oli niin kuin paljon enemmän aikaa pelata videopelejä siis uudestaan ja uudestaan. Joo, se iso niin kuin ongelma on niin elokuvissa kuin myöskin tuossa peleissä, että ne on vähän semmoisia suoritusjuttuja, että nyt pitää katsoa tää, että mä sivistän itseäni. Sitten mä ehkä palaan sen ääreen joskus, mutta sitten heti seuraavana sen, että mä pelasin jotain tuttua tai katsoin joku tutun elokuvan, niin pitää jotain uutta kokea, laajentaa sitä perspektiiviä ja kokea uusia asioita. Et tosi monesti on vaan silleen, että vitsi, olisipa kiva katson hyllyä, niin vaikka olisipa kiva katsoa Big Lebowski uudelleen. Kyllä. No, mutta mulla on niinku, ties kuinka monta kuin 50 elokuvaa mä oon ehtinyt varmaan ostaa sinne jo, mitä mä en ole nähnyt kertaakaan. Kyllä. Ne menee aina vähän lisäskärkeen. Niin siinä käy vähän tämmönen ongelma, mutta ne on ehkä näitä tämmöisiä vanhenemisen ongelmia. Backlog-asiakin on sellainen, mistä saisi varmaan jonkun oman jakson, että puhutaan vaan niinku backlog-asioista, mutta itselläkin on kyllä vähän sama elokuvien kanssa, että tulee hankittua tai lainattua jotain elokuvia, ja sitten on silleen, että ei niitä ehdi katsoa ollenkaan. Että on silleen, niin kuin ajattelee enemmän sitä, että hei, tämän pitäisi katsoa, sitten mä otan sen, ja sitten mä en tee sitä. Tai se unohtuu, tai ei ole aikaa tai muuta. Mutta sitten se on aina silleen, että kyllä niihin jossain kohtaa pääsee sisälle. Mutta sitten se on välillä silleen, että haluaa tutustua johonkin. Ja saattaa ehkä yhtäkkiä tulla jotenkin silleen, että hei, nyt minä vaikka katson kaikki jonkun studion elokuvat tai muuta. Tai jonkun tietyn ohjaajan elokuvat. Siihen olenkin pääsemästä. Se on tärkeää, että ne on tuolla valmiina. Koska sitten mahdollisesti, vaikka ne on jossain kohtaa ollut jossain striimauspalvelussa, ja vaikka 5 vuoden päästä haluaa katsoa uudelleen, niitä ei ole enää. No sit mitä sä sitten teet? No, sä menet ja kävelet kauppaan ja ostat ne. No entäs sulla on ne valmiina? Ei tarvitse kävellä ostaa ne. Näinpä. Videopelienkin puolesta on vähän tätä samaa kanssa, että jos vaikka nyt ostaa silleen ostaa vaikka jonkun pelin siinä mielessä, että hei, minä pelaan tämän joskus, ja sitten se unohtuu. Mutta sitten voi myös käydä silleen, että jos vaikka ostaa digitaalisen pelin ja se ehditään poistamaan myynnistä, niin sitten sitä ei saa ollenkaan mistään laillisin keinoin. Ja sitten on vähän silleen, että no voi hitsi, olispa saanut tämän ostettua silloin joskus. Ja pahimmassa tapauksessa, jos niin se on ollut sekä yleensä on digitaalisesti myynnissä ja fyysisenä. No heti kun käy se, että se poistetaan digitaalisesta kaupasta, ei tule enää uudelleenpainoksia fyysisestä, niin fyysisen hinta pompsahtaa, niin joo, sitäkin on keräilymarkkinointi. Tai sitten jos on vaikka peli, mikä on pelkästään digitaalisesti saatavilla, että ei ole vaan tehty mitään fyysistä versiota. Piti sanoa, että mun mielestä se on aina vähän uhkakuva, jos on olemassa. En sano, että kaikista peleistä pitäisi olla fyysinen versio sinänsä, koska loppuun tulee resurssit vähän vastaan. Miettii kaikkia Sabekin pelejä. Kyllä. Jos niistä on fyysiset versiot, niin... Ja ymmärtää tietenkin indie-kehittäjien näkökulmasta, että heillä ei ole välttämättä resursseja teetättää. Sama puoli myös musiikkipuolella, että ei ole välttämättä niin kuin varaa teetättää niin kuin omista luomuksistaan justiin fyysisiä versioita. Että sekin kuitenkin maksaa kuitenkin jonkin verran pienelle tekijälle. Et se on tietenkin tosi ymmärrettävää, että kaikista peleistä ei välttämättä tule edes niinku fyysistä julkaisua. Tietenkin mä oon aina iloinen, että jos jostain pelistä tulee fyysinen versio, että aika useasti on nähnyt just sitä, että vaikka joku indie-peli julkaistaan, muun muassa Cuphead, että se julkaistiin 2017. Siitä tuli digitaalinen versio, ja sitten se hitaasti tuotiin muille alustoille, se oli aluksi vain PC:llä ja Xboxilla, ja sitten kun siihen saatiin se DLC ulos, niin sitten siitä tehtiin ihan fyysinen versio.
fyysinen versio, mitä tällä hetkellä ainakin vielä saa kaupoista. Joo, että ne ei edes ole semmosia niin kuin mitenkään epätyypillisiä, vaan on semmosia ihan suht laajasti julkaistuja. Kyllä. Että niitä saa suomalaisista lähikaupoista. Olen Prismasta joskus kyllä. Kaikkea, että kun on myös olemassa semmoinenkin vaihtoehto monilla, mikä tuntui pienet pelastukset yhdessä kohtaa fyysiselle pelimedialle erityisesti, ja se oli Limited Run Games. Kyllä. Mikä on tosi kaksiteräinen miekka. Se on tosi jännä. Mä tietyllä tavalla kyllä arvostan tosi paljon sitä työtä, mitä he tekevät. Etenkin nykyään, kun he ovat ihan ruvenneet julkaisemaan videopelejä. He tekevät paljon tosi laadukkaita uusiojulkaisuja vanhemmista peleistä, mitä ei välttämättä ehkä voisi kuvitella heti niin kuin uudelleen julkaistavan. Että he tosiaan nyt julkaisivat sen kokoelman näistä Jurassic Park-peleistä. Ja sitten oli tämä Plumbers Don't Wear Ties, mikä tuli ihan hetki sitten. Ja heiltä on tulossa vaikka mitä kaikkea, että on tulossa Tombaa ja Tuliko Geksikin niiden Geksiä on tulossa kyllä. Jo Gex-kokoelma on tulossa heiltä. Ja, että heillä on tosi iso katalogitavaraa tulossa ja tullut tähänkin mennessä. Mutta heillä on se puoli justiin, että he tekevät niinku tällaisia rajoitettuja fyysisiä painoksia justiin tämmöisistä peleistä, mitkä ei hirveän suurella todennäköisyydellä saisi fyysistä painosta. Et silloin alkujaanhan he tekivät paljon kaikista tällaisista indie-peleistä justiin fyysisiä versioita, ja justiin vähän tuntemattomammille alustoille, tai semmoisille ei niin suosituille. Joo, Vitalle ja Wii Ulle. Joo, sehän alkoi vähän siitä PS Vita, Wii U, ja tekikö he 3DS:lle mitään? Mä en nyt justiin täältä seisomalta muista, mutta he teki kuitenkin justiin tuommoista PS Vita ja Wii Uta ja Pleikkari 4 ja vastaavaa, yleensä noista indie-peleistä, mutta nykyään se on siirtynyt vähän sellaiseen huolestuttavaan suuntaan, että aika moni iso julkaisija nykyään menee vaan Limited Run Gamesille. Ne vähän juoksee niin perään, että hei, hoitakaa tämä meidän puolesta. Ja kun ne on isoja julkaisuja, millä on tosi korkea niin kuin kohdeyleisö ja iso halu, niin sittenhän se johtaa siihen, että yhtä lailla tuotetaan aika rajattuja painoksia, ja läheskään kaikki kuluttajat, jotka sitä haluaisi, ei sitä saa. Joo, se on se Limited Runin varjopuoli, ja etenkin täällä Suomen näkökulmassa ne on tosi vaikeita. Niillä on tällä hetkellä vain jenkkidistä, mikä johtaa isoihin tullimaksuihin, ja sitä kautta isoihin import-hintoihin. Joo, että heillä ei oikein ole sellaista Euroopassa toimivaa haaraa, että Euroopan puolella on sitten omia tällaisia samankaltaisia firmoja. Oliko tämä Special Reserve Games? Joo, kyllä, ja semmoinen kuin Super Rare Games, ja oli vielä joku muukin, mitä mä en muista. Onko Pixel Heart? Ehkä. Niitä on aika paljon. Niitä on aika paljon kyllä nykyään tommosia pienempiä julkaisijoita, jotka tekee sitten tällaisia rajoitettuja fyysisiä versioita peleistä. Mutta Limited Runilla on vähän justiin se, että tää on tämmönen viimeaikainen esimerkki, mikä mua nyt vähän riisoo, on tämä Hi-Fi Rush. Aivan, kun se tosiaan julkaistiin nyt justiin PlayStation 5:lle. Ja Switchillekin vissiin. Joo, se on tulossa Switchille vissiin jossain kohtaa. Se PS5-versio julkaistiin tuossa ihan taannoin. Joo, se oli viime vuonna, nyt deitattiin tästä. Kyllä, joo, jep. No 2023 tuli Shadow dropattu Xboxi ja PC. Joo, Xboxille ja PClle. Ja se oli tosiaan pelkästään digitaalisena. Ja siitä oli myös keskustelua, että hei, tästä olisi kiva saada fyysinen versio. Ja nyt sitten tänä vuonna, kun se julkistettiin muille alustoille, niin nyt sitten he tekivät semmoisen samalla, myöskin julkistivat, että tästä tulee fyysinen versio, mutta se on Limited Run Gamesin kautta. Ja mua harmittaa se suunnattomasti, koska se todennäköisesti tarkoittaa sitä, että mä en tule saamaan sitä peliä itselleni. Se ei ainoastaan meinaa sitä, että sen kysyntä on todella korkea, sen saatavuus tulee ole pieni, ja sitten myös sekin, että sen tuleminen Eurooppaan on käytännössä mahdotonta tai sitten aivan törkyhinta. Ja niiden jälleenmyyntihinnat on kanssa aika törkeitä sitten noiden Limited Run-pelien. Sillähän on että se termi. Että se on sellaista keinotekoista, semmoista keinotekoista arvonnostoa sillä, että on tosi pieni tuote-erä jotain teosta saatavilla. Se on se sama, mitä aikoinaan lelufirmat teki. Joo, kyllä. Että saatiin mahdollisimman paljon niin kuin katetta sillä tapaa, että niin kuin ihmiset repi suorastaan niin kuin käsistä kaiken, ja ne pystyivät mitä tahansa hintaa. Kyllä.
niin kaikki tämmöinen on tosi niihkeä. Siis haluaisin pitää Limited Runista kauhean paljon, mutta kun ne tekee sen aika vaikeaksi. Joo, se on kyllä silleen, että tästä näkökulmasta se on tosi ikävää. Toki jos mä asuisin Amerikassa, niin kyllä mä varmaan niin kuin ostaisin Limited Runilta pelejä, koska heilläkin on sitten ollut sellaista toimintaa, että on sitten justi jossain. Heillä on sitten ollut justiin niin kuin marketeissakin niitä omia pelejänsä myynnissä. Walmartissa on ollut ainakin ja sitten ehkä justiin jossain Best Buyssa. Vähän satunnaisesti justiin välillä päätynyt justiin noihin amerikkalaisiin marketteihinkin asti. No mutta onhan VPDlläkin ollut huokean hintaan. Joo, no siis kyllähän niitäkin on. En halua niinku ketään shadeata, mutta tässä vaan tulee vastaan, että pakkohan sitä on tuommoista hintaa pyytää, että sakottaa. Joo, siis se on totta, että siis mä oon kanssa neuvotellut pelikaupan kanssa siitä justiin, että olisiko mahdollista saada just vaikka sitä Hifirussia tai muita tällaisia Limited Runin pelejä, mutta heille se on sitten tietenkin tosi iso menoerä, jos he tilaavat. Niin kuin, tietenkin siinä on myös vielä, että heilläkin välillä on niitä Limited Run-pelejä hyllyssä saatavilla. No, tuleeko niille yleensä käytettynä? Tulee käytettynä, mutta joskus heillä saattaa myös olla uutena niitä. Okay. Jotenkin valikoidusti. En sitten tiedä, että miten he sitten niitä tilailevat, mutta kuitenkin todennäköisesti se tulee olemaan se on kuitenkin aika semmoinen vaativa prosessi, että heidän pitää sitten suoraan sieltä Limited Runin kautta tilata ne, ja sitten siihen tulee niin paljon lisäkuluja, kun ne pitää sitten kuljettaa tänne maahan. Ja tässäkin on tietenkin yksi haittapuoli fyysisessä mediassa. Ihan se perinteinen, niin kun, erityisesti pelaajat on tosi hanakoit siitä, että halutaan joko heti julkkarissa tai ennen mieluiten jopa julkkarissa peli. No, logistiikka tulee aina vähän vastaan fyysisten pelien kanssa. No, jos sen digitaalisena ennakkotilaat, niin se saattaa tulla pari päivää sulle ennakkoon tietysti anteessa, tai sitten ainakin saat sen varmasti siihen niin kuin aikaan, kun se on sun maassa kello puolen. Kyllä. Joo, ja onhan sekin silleen kätevää, että sä voit ladata sen pelin valmiiksi, niin sit sitä pääsee pelaamaan sitten niin kuin just sillä hetkellä, kun se tavallaan julkaistaan, että kun vuorokausi vaihtuu. Että kyllä. Muistan ainakin, kun Sonic Maniasta olin ennakkotilannut digitaalisen version. Kun sitä tuli vain aluksi digitaalisen? Joo, se oli aluksi digitaalisen. Siitähän tehtiin myös sitten peräjälkeen fyysinen versio. Että se oli myös vähän samanlainen kuin tuo Cuphead, että siitäkin on tullut. Että sen mä ennakkotilasin ja sitten siellä oli se kello, mikä tikitti alaspäin, niin sitten mä odotin ja sitten keskiyöllä pelasin sitten sitä heti, kun sitä pääsi pelaamaan, että sekin oli silleen ihan siistiä. Kyllä, että on se semmoinen kätevyys. Siinä on se kätevyysaspekti kyllä just. Että ei tarvitse pistää ostohousuja jalkaa, vaan ne ostokalsarit ja kaikkea tämmöistä. Että joo, ja kyllähän siinä on tietenkin se puoli, että sitten ei niinku tarvitse postittaa tai muuta, että siinä mielessä vähän säästää rahaa ja sama se ympäristö. Siinä mielessä vähän säästää luontoa. Että kyllä. Että se on se puolensa. Toki kyllä, niin toki siinä on kanssa, että ne tietenkin serverit, mitä ylläpidetään, että kyllä nekin sitten kuluttaa. Ehdottomasti, että sekään ei ole että siinä on vähän niinku ei ole semmoista niinku puhtaasti niinku täysin hyvää ratkaisua, mutta puolensa kaikessa. Näinhän se että on. Alan Wake 2 on hyvä esimerkki siinä mielessä, että ainoa fyysinen todiste siitä koko pelistä mulla on Airamin yhteistyössä tehty termoskannu. Joo, se on kyllä. Se on komea laatikko. Ei siinä mitään. Haluttiin ihan jenkeiskin asti, että miten tätä saadaan. No, Prismoissa sitten se VPD on täällä Suomesta joka paikassa. Sekin mua kyllä harmittaa just se, että mä en ole vielä päässyt hankkimaan Alan Wake 2 juuri sen takia, koska siitä ei ole vielä tehty. Tai koska mä haluaisin sitä ainakin fyysisen version. Mutta sitten se on myös aina vähän noiden digitaalisten julkaisujen kanssa, että sitten julkaisijalla on kaikki valta määrittää se hinta sille pelille. Että välillä, kun digitaaliset pelit kuitenkin maksaa aika usein enemmän jopa kuin nuo fyysiset versiot. Mikä ei ole millään lailla loogista siinä mielessä, että siitä puuttuu sitten kaikki niinku tuotantokustannukset. Joo, tietenkin. Joo, että sen niinku ymmärtää tavallaan niinku tuotannollisesta näkökulmasta, että se fyysisen pelin valmistaminen maksaa rahaa, mutta siinäkin taustalla on vissiin vähän tällaisia jälleenmyyjien kanssa tehtyjä, tai niinku julkaisijaa velvoittavia asioita jälleenmyyjien kanssa. Sehän taisi olla semmoinen aika iso point of contention, näin englantia laajentakseni, Microsoftin kanssa silloin Xbox Onein aikaan, koska ne ei halunneet aluksi
käytettyjä pelejä ollenkaan pystyä pelaamaan Kyllä. niiden konsolilla. Niin oli juuri vähän ongelmia siinä, kuinka sitten rahat vähän jakautuu jälleenmyyjien ja sitten Microsoftin kanssa. Joo. Ja se on vähän hillintynyt, mutta kyllä se taitaa vieläkin olla jonkinlainen tämän polemiikin aihe siellä. Parastahan olisi mun mielestä vaan se, että kellään ei olisi monopolia. Niin. Että välikäsiä, no niitä on tulee ja Kyllä. on ihan hyväkin, että on Jep. tämmöisiä välikäsiä mukana, mutta niin kuin, joskus on, joskus ei, mutta kumminkin se, että ei kellään olisi valtaa päättää täysin yksinomaisesti jonkun tuotteen hintaa, se on aivan parempi mun mielestä. Joo. Ja kyllähän samanlaista vastaavaa järjestelyä tehtiin silloin 2000-luvun loppupuolella, 2010-luvun alkupuolella siinä PlayStation 3, Xbox 360 sukupolven aikaan, että peleillä oli näitä nettipasseja, että sä ostat pelin uutena ja sen kanssa tulee tämä nettipassikoodi, minkä avulla sä pääset pelaamaan niinku verkkopeliä. Tai jotain lisäsisältöä. Joo, ja sitten jos peli nosti käytettynä, niin sitten piti erikseen maksaa siitä että jos halus päästä vaikka pelaamaan nettipeliä jossain pelissä, niin sitten piti ostaa erikseen se online passi, jos se oli jo käytetty siitä niin se oli uudesta kopiosta. Taisi olla erityisesti EA:n. Joo, kyllä sitä Sonylla oli kans noissa niin, Sonyn niin peleissä. Joo, okay. Kyllä, joo. Uncharted 3 muun muassa oli ainakin online passia, olisiko ollut Twisted Metalissa ja muutamassa heidän tällaisessa first party pelissä. Joo. Ja se on ollutkaan sitten siihen aikaan niin kuin vähän koetettu GameStopia saada ruotuun siinä mielessä. Koettaisiin enemmän saada just ihmisiä ostamaan uusia pelejä verrattuna käytettyihin peleihin. Mutta mä itse taas pidän myös siitäkin, että siinä on sulla taas se kuluttajavaihtoehto. Aina mä niin pidän kuluttajan niin puolta ja tykkään sitä, että on vaihtoehtoja ennen kaikkea. Se on tärkeää, että meillä ei ole vain yhtä reittiä. Sehän se Alan Waken surullisen puoli on, että sillä on vain se yksi reitti tällä hetkellä, mitä voit pelata sitä. Ja itse sen hankin, koska se oli varmaan mun eniten odottama peli niin kuin nyt vuosikausiin. Enkä ole pettynyt siihen laisinkaan, mutta jos mä saan se fyysisenä, niin totta kai mä se fyysisenä ostan. Se on ihan itsestään selvää. Että toi Airaminkin termospullo, mä en tuosta ikinä käyttämään, ihan vasta kun se vähän liian hieno esine, mutta se on kirjaimellisesti mulla sen takia, koska mä olen keräilijä, mä haluan jonkun fyysisen todisteen siitä. Toki oli hamosi jääkaappi, ei siinä mitään. Älä voi 2 jääkaappilore. Aivan, totta. Mutta niin, oliko me jossain tapaa puhuttu myös siitä, että kun se on vähän jännää nykyään, että sitä vaihtoehtojen määrää vähennetään. Useat elokuvat, sarjat ja pelit on vasta satana digitaalisia. Joo, näinhän se kyllä on, että niitäkin on kyllä aika paljon ja kyllä nyt on huomannut justiin sitä, että nämä isotkin julkaisijat yrittää vähän siirtyä siihen, että olisi niinku että tarjotaan vaan digitaalista versiota, just niinku tuo Alan Wake 2 ja sitten no Starfield on vähän siinä samalla rajalla, että siitäkin nyt oli semmoinen hyvin vajaavainen fyysinen julkaisu Xboxilla, missä niinku pelilevy periaatteessa oli vaan semmoinen lisenssi, että siinä niinku levyllä ei ollut pahemmin dataa, mutta sellainen trendi on tullut silleen kyllä huomattua, että on enemmän tällaisia täyshintaisia pelejä, mitä julkaistaan sitten vaan pelkästään digitaalisena. Mutta kaikki ei ole pelkästään sitä semmoista uhkakuvaa, koska aika vastikään, helmikuussa 2024, ilmoitettiin uudesta opteesta levyformaatista. Aivan. Tästä mä oon kuullut vaan ihan ohimennen. Samaten, mutta semmoinen on kehitetty, missä on 1.6 petabittia. Joo. En mä tiedä, liittyykö se petaa jotenkin. Mutta siinä on tämmöinen numero gigoja. Osaatko ton sanoa? Mä oon vähän huono numeroinen. Eli onko se sitten niinku 200... Eikö hetkinen, onko toi sitten niinku... Onko se niinku 200 000 vai onko se niinku 1000 on se niinku tera. Eli niin. Se on niinku 200 000 gigaa, eli noin hetkinen, katsotaan. Mun aivotoiminta on tosi vahvalla nyt me näytetään, kuinka niinku fiksuja me oikeasti ollaan. Kyllä, kuunnelkaa meidän 500 mielipiteitä. Eli tosiaan niinku 200 000 gigaa, mikä on sitten teroissa justiin joku parisataa teraa. Mikä on niinku siis yhdestä optisesta levystä. Huikea teknologinen pyrähdys. Mutta kyllä se antaa myös niinku mielikuvaa siitä, että jos tämmöisiä optisen median kehityksiä tehdään, niin
en mä nyt usko, että se on kuitenkin häviämässä mihinkään tämä Niin, en mäkään usko siihen missään määrin. Ja mä koen, että se on semmoista niinku priorisoitua ehkä. Joo. Se kohdeyleisö kapenee, mutta sitten tulee paljon niinku omistautuneempaa. Joo, siis kyllähän niin kuin sitä täällä etenkin retropelipiireissä huomaa, että se on tosi omistautunutta sen niin kuin fyysisen median vaaliminen, että halutaan justiin fyysisiä versioita videopeleistä. Tietenkään fyysinen mediakaan nyt ei ole silleen täydellistä, että fyysisessä mediassakin on omat varjopuolensa. Että siinäkin on omat varjopuolensa, että ne pelit voi kadota. Voi ihan, tai niin kuin on tällaisia, että on niin kuin monta tapaa, että on vaikka joku videopeli, elokuva, CD, että silläkin voi tapahtua monta asiaa, että sä voit vaikka yksinkertaisesti hukata sen levyn, mikä tarkoittaa, että sä et pääse käsiksi siihen, että sä hommaa uutta levyä tilalle. Tai sitten levy voi vaurioitua, se voi naarmuuntua. Ja sitten on myös tämä ilmiö, mistä on Discrot, eli levyjen niin sanottu mätäneminen, mistä on myös ollut keskustelua jo jonkin aikaa. Taisi olla, jos en ihan väärässä ole, saatan hyvinkin olla, olen usein väärässä, niin alkupään CD-julkaisuissa se oli isompi, yleisempi ongelma sen materiaalin puolesta, mitä käytettiin, Joo, mutta on ollut jotain puhetta, että periaatteessa kaikki optiset levyt tulee jollain tapaa niin kuin hapettumaan ennen pitkään. Joo, kun sehän on ihan kemiallinen reaktio, mikä siellä CDn datapinnalla tapahtuu. Että kun se on eri metalleista ja alkuaineista koostuvaa, niin siinähän tapahtuu sitä kemiallista hapettumista. Se on sellainen asia, mistä on keskusteltu paljon, mutta se on sellainen asia, mikä lähinnä tulee näkymään vasta tulevaisuudessa. Että nythän sitä on kyllä jo niin kuin raportoitu, että sitä on tapahtunut, etenkin alkupään tosiaan CD-ssä niin kuin mainitsit, että se on niin kuin, että se voi olla johtua ihan levyn iästä, tai sitten se voi todennäköisesti johtua vaan justiin huonosta laadusta, tai on silleen, että voi olla vaikka saanut jonkun sunnuntai-kappaleen siitä CD-levystä, että näitä paljastuu sitten ajan mittaan, mutta lähinnä se niin kuin paras tapa vähän niin kuin hidastaa sitä on se, että sitä levyä säilyttää niin kuin hyvissä olosuhteissa. Kyllä. Semmoisessa tarpeeksi kuivassa ja tarpeeksi niin kuin tarpeeksi niin kuin viileässä lämpöasteessa. Tai en nyt muista mitenkä se menee, mutta just ei niin kuin missään ääriolosuhteissa, että ei liian kylmässä, ei liian lämpimässä, vaan just silleen. Mistä tietenkin päästään vähän siihen ongelmaan, että jotkut maat on niin trooppisia, että mitikä siellä Joo, kyllä, ja ilmaston lämpenemistä, jos pitää ajatella, niin siinäkin voi olla myös mahdollisuus, että jos ilmasto lämpenee, niin sitten tulevaisuus on jännittävää, videopelit kivoja. Että fyysinen media, mutta mä en itse sitä niin silleen tavallaan pelkään niin kauheasti, että mä oletan, että se asia ei tule ehkä olemaan hirveän relevantti meidän elinaikana. Joo. Että mä oletan niin, että kyllä niin kuin laitteet tietenkin voi varmaan ajan myötä niin kuin lakata toimimasta, rikkoutua tai muuta. Mutta mä luulen, että se fyysinen media kyllä saattaa varmaan elää vähän pidempään kuin ne. Ja sitten kun on kuitenkin aina mahdollisuus tehdä varmuuskopioita ja muuta. Että siinä mielessä niin kuin fyysistä mediaa preservoidaan. Ja se preservaatio on mielestäni tärkein puoli siinä, että D-listatut jutut niin saattaa vähän hävitä bittiavaruuteen ja niiden preservointi on aika vaikeampaa kuin fyysinen media. Joo. Et niinku tietenkin preservaation näkökulmasta fyysinen media on silleen kiva. Mä en henkilökohtaisesti kerää sellaisesta täydellisestä preservaationäkökulmasta. Mä oon sitä niinku ajatellut. Mä kyllä arvostan preservaatiota tosi paljon ja se on niinku sellainen asia, mikä on mulle tärkeää, mutta niinku henkilökohtaisesti se, että mä kerään fyysisiä videopelejä, niin mä en ainakaan tunne sellaista velvollisuutta, että mun tarvitsisi niinku silleen ihan täysin preservoida aivan jokainen peli, minkä mä niinku itse hankin. Ei, siis mullakin se on ehkä semmoinen pieni taka-ajatus, mutta se enemmän vaan oikeuttaa mun kompulsiivisen keräilyn. Tai sille ajatuksena on se, että mä haluan kyllä, että mä pystyn pelaamaan käyttämään näitä mahdollisimman pitkään. Ja mä yritän niin kuin parhaani mukaan pitää niistä tavaroista huolta, että ne pysyy käytettävinä mahdollisimman pitkään, mutta jossain kohtaahan ne sitten lakkaa toimimasta. Joo, ei ne mitään frisbeitä ole, mutta enemmänkin se on se, että niin kun syy miksi ne on tuolla hyllyssä on se takia, että minä itse pääsen niistä nauttimaan. Ei oikein innosta semmoinen, että nyt minä
ostan tämän pelin ihan vain, että se voi olla tuolla hyllyssä säilyvässä, koska ne on käyttötavaroita, mä tykkään käyttää. Joo, mekin ollaan kyllä keräilijöitä, mutta me ei tietääkseni kumpatkaan olla ihan sellaisia keräilijöitä, jotka sitten ihan kerää vain ihan siitä keräämisen ilosta, että ostaa jonkun pelin uutena ja sitten jättää sen hyllyyn. Että kun on tällaisiakin keräilijöitä, jotka kerää kaiken niin kuin avaamattomana ja muoveissa ja muuta, että ostaa vaikka jonkun Lego-paketin kaupasta ja vie sen johonkin varastoon. Tai videopelin tai elokuvan. Joo, ainoastaan sen takia mulla on sattunut jäädä muoveihin niitä, koska ei oikein näe sitä, miksi mä avaisin ne muovista ennen kuin mä käytän sitä. Mutta se on vähän semmoinen niin sattuman kauppa enemmän. Lähtökohtainen tarkoitus, miksi mä ostan jotain, on sitä, että mä haluan käyttää sitä, mä haluan nauttia sitä, mä haluan arvostaa sitä taiteen muotoa. Joo, sama juttu mullakin on just niin kuin sarjakuvien kanssa, että kun sarjakuvakeräilijöidenkin kanssa voi olla tosi tarkkaa just niin se, että joo, nyt hankitaan näihin nämä kaikki muovisliivit ja pussukat ja kaikki mahdolliset suojajutut, että ne laitetaan semmoiseen tyhjiöpakattuun pussiin ja viedään jonnekin semmoiseen kylmään kellariin. Ja että niiden lukeminen ja kuluttaminen on mahdollisimman vaikeaa. Joo, just silleen, mutta mä ajattelen aina silleen, että mä kyllä ostan aina luettavaksi tai käytettäväksi niin kuin kaiken justiin pelit ja musiikit ja elokuvat ja sarjakuvat ja kirjat. Omalla tavallaan se on jännää, että siinä mielessä digitaalisuus on se puoli, että se ei niinku ala kulumaan, vaikka kuinka kulutat sitä periaatteessa. Niin. Tai kulutat sitä. Niin. Mutta ehkä se on sellainen oma niin kuin jopa elämää kuvaava asia. Että kyllä se kaikki kuluu niin kuin mekin kulutaan. Ja se on osa sitä niin kuin patinaa. Että siinä kuuluu olla sitä pientä se on elämän kiertokulkua. Niin. Ne kulkee vähän meidän kanssa sitä samaa kulkua ja se on osa sitä koko. Ja kun tavallaan se todellinen pelien preservaatio alkaa vasta siinä kohtaa, kun tekijän oikeudet alkavat vanhentumaan. Joo, ja sitten myös sekin, että julkaiset oikeasti näkee sen semmoisen preservoimisen arvon. Että tehdään samaa kuin niinku on jo pitkään tehty elokuvia kanssa, kirjallisuuden kanssa, musiikin kanssa. Niin. Se on osa isompaa asiaa. Joo, se on, että sitten tavallaan se, että miten preservoidaan. Kyllähän se työ, mitä nykyään tehdään, se on tosi tärkeää niin kuin tulevaisuutta ajatellen myös, että pidetään saatavilla, mutta sitten tavallaan siinä on sitten paljon sellaista asiaa, mikä tulee vastaan, mutta tavallaan sitten, mä nyt ajattelen tämän lähinnä nyt semmosena tekijäoikeudellisena näkökulmana, niin. Että niin kuin että sitten vasta kun ne tekijänoikeudet alkaa raukeamaan esimerkiksi videopeleistä, niin sitten tavallaan se oikea preservaatio niin sanotusti alkaa siinä. Mutta sitten tavallaan siinä on se etu, että sitten niin kuin, tavallaan ihmisillä on jo saattaa olla valmiina sitten tällaisia holveja sitten tätä materiaalia, mitä voi sitten jakaa täysin vapaasti. Ainakin siinä on se hyvä puoli, että ei tarvitse sitten lähteä kissojen kuorenkaan etsimään. Niinpä, että on niinku, että ainakin toivon, että meillä tulee olemaan vielä käytössä Internet Archive muun muassa, tai muita tällaisia vastaavanlaisia kanavia. Toivon, että 50 vuoden päästä pääsen pelaamaan Balan Worldia. Kyllä, ehdottomasti. Tai Knackia tai jotain Duck Gamea tai niin, Duck Gamekin on vähän nyt. Sekin on vähän vaakalaudalla. No tässä se on ikinä? Siitä saattaa ehkä olla joku Limited Run-versio tai joku tällainen, mutta tässä nyt ohimennen puhuttiin noista, kun digitaalisia pelejä katoaa välillä myynnistä, oli ne sitten vanhentuneiden lisenssejen takia tai firmojen konkurssien menon takia tai muiden niin kuin oikeudellisten syiden takia, niin nyt tämmöinen hiljattain tapetilla ollut on juuri tämä Adult Swim Games-julkaisija, jonka Warner Brothers on nyt vissiin sulkemassa, joka meinaa sitä. Ainakin siitä on nyt annettu semmoinen ilmoitus, ainakin näille pelien tekijöille on annettu ilmoituksia, että hei, teidän pelit vedetään myynnistä 60 päivän sisällä. Ja sitten se vissiin ainakin näillä näkymin kattaa sen koko Adult Swim Gamesin katalogin, että mitä pelejä he on esimerkiksi Steamiin julkaissut tai muille konsoleille. Ja aika moni on sellaisia, että ne on niin kuin digitaalisessa muodossa lähinnä julkaistu. Että se voi olla sitten, että ne sitten katoaa myynnistä ja niihin ei pääse sitten käsiksi kunnolla. Se on se ongelma, että loppujen lopuksi päästään semmoiseen loppukaneettiin, että ei ole niin kuin oikeaa ratkaisua. Fyysinen media
on katoavaista itsesarvoisesti, että se ei tule kestää ikuisesti. Niin. Ja digitaalinen media taas on liian isojen korporaatioiden hallinnassa, joiden megalomaaniset ja myöskin joskus ihan tekijänoikeudelliset syyt niin. Johtaa siihen, että nekin katoaa ennen pitkään. Niin. Mutta tärkeintä olisi vaihtoehdot. Tärkeintä on vaihtoehdot ja se, että nauttii näistä. Nauttiiko mitä on? Kyllä, nauttii näistä, mitä meillä on saatavilla. Mä nyt en ajatellut, että tässä lähdettäisiin miettimään mitään sellaisia ratkaisuja asioihin. Että ei, se ei ihan ehkä tämä on tällaista pohdintaa. Me ei olla mitään ratkaisujen kehittäjä. Mulla ei ole ratkaisuja. Mä vaan tiedän sen, että mä itse tykkään, että ne on ne molemmat vaihtoehdot olemassa. Kyllä, joo, siis kyllä mäkin pidän vaihtoehdoista. Ja jos nyt pitää taas yksi tällainen digitaalinen vaihtoehto sanoa, mistä mä pidän, on tämä Good Old Games, josta saa justiin DRM-vapaina näitä vanhoja ja tuoreitakin PC-pelejä. Kyllä. Että mun mielestä se on kyllä niinku paras tapa hankkia PC-pelejä, koska se on sitten, että sulla on niinku digitaalinen kopio siitä pelistä, missä ei ole mitään kopiosuojausta tai muuta, että sä voit sitten käyttää sitä ihan milloin, koska haluat. Ilman, että se on ilman, että se on niinku yhteydessä mihinkään palveluun tai johonkin ulkopuoliseen ohjelmaan tai muuta vastaavaa. Kyllä. Tärkeintä on kumminkin se, että ei mieti näitä tämmöisenä digittävinä aikapohjina. Niin, kyllä. Vaan fiilistelee niitä silloin, kun ne on. Joo. Ja tulevaisuus näyttää, ja ne on vähän asioita, mitkä ei ole meidän kontrollissa täysin, mutta kyllä ne pistää miettimään. Kyllä, tämä on sellainen. Kyllä, tämäkin on sellainen asia, mitä mä oon pitkään ajatellut myös, että ennenkin tätä jakson nauhoitusta, että kyllä tämä on ollut sellainen, mä oon tosi monen ihmisen kanssa keskustellut tästä asiasta, että mä olin yhdellä kirpputorilla, keskustelin yhden työntekijän kanssa siellä. Meillä oli todella pitkä keskustelu myös tästä niinku retropeliskeneestä ja fyysisistä peleistä. Ja mä aika pitkälti sanoin hyvin paljon samanlaisia juttuja, mitä mä tässäkin nyt sanoin, että mä pidän tärkeänä enemmän siitä, niin kuin siitä nauttimisesta, että nauttii siitä keräämisestä. Joo, puristi ei hyödytä ketään mun mielestä. Ja silleen niin kuin tuo semmoista, ja just silleen mun mielestä, että kaikki vaihtoehdot on siinä, että ei ole mitään vääriä vaihtoehtoja tavallaan niin kuin siitä. Että on joustava ja ennen kaikkea niin katsoo vähän, mikä on tärkeää. Niin kyllä mäkin voin sanoa, että tietyt peit on semmosia, että en mä kaikista välttämättä fyysistä versiota olisi halua. Joskin niin on miellyttävää se, että mun ei tarvitse Switchilläkään kukaan vaikka vaihtaa kasetteja, vaan hypätä sitten kyllä mä pidän esimerkiksi just näistä retrokokoelmista siinä mielessä, että jos on vaikka digitaalinen versio Switchillä tai muulla alustalla, että se voi vaan käynnistää silleen nopeasti. Kyllä mä oon pitkään miettinyt, että pitäisi ehkä hommata justiin tämmönen Xbox Series S digital-konsoli, koska sitä on ajatellut vähän sellaisena, että tämä voisi olla hyvä ehkä semmonen reissukonsoli. Että sitä voisi kuljettaa helposti mukana, se on pieni, se mahtuu helposti reppuun tai laukkuun ja siihen tarvii vain 2 piuhaa ohjaimen ja sitten kaikki pelit on siellä kiintolevyllä asennettuna, että sen voi vaan käynnistää ja sitten sieltä voi vaan pelata niitä digitaalisia pelejä. Että mä pidän sitä semmoisena varten ottavan vaihtoehtona sitten tälle fyysiselle kokoelmalle. Joo. Että kun mulla nyt on aika paljon kuitenkin myös niinku fyysisiä pelejä ja digitaalisia pelejä. Että kyllä mä tiedän sellaisiakin ihmisiä, jotka pelaa ainoastaan fyysisiä. Ja ainoastaan digitaalisia. Joo, kyllä. Ja kyllä mä ymmärrän sen niinku tietenkin, että kun nykyään ei olla niin sellaista materiaan haluisia. Joo, ja konmarittaminen löi läpi ja kovaa. Ja on tosiaan hyvä, että ihmisiä ei enää pakoteta yhteen reittiin. Joo, kyllä. Ja mäkin olen miettinyt just omaa suhdettani fyysiseen mediaan, ja se on ehkä vähän tällainen milleniaalinäkökulma myös, koska me ollaan niinku kasvettu vähän silleen tällaisessa digitaalisen ajan murroksessa, että just silleen, että kun sä puhuit siitä omasta suhteesta fyysiseen musiikkiin, ja mulla on ollut myös niinku elokuvien ja pelien kanssa vähän samaa, että se on ollut ainoa muoto, missä niitä on saanut niitä pelejä sitten, että se fyysinen muoto, että on menty kauppaan ja on ostettu elokuva tai peli, tai on lainattu kirjastosta tai on vuokrattu, mutta on niinku justiin se, että ei sitä ajatellutkaan, ei sitä silloin aikana osannut ajatellakaan, että hei, mitä olisi vaikka joku palvelu, mistä pystyisi vaikka katsomaan elokuvia tai sarjoja silleen, koska haluaa nappia painamalla nettiyhteyden ja tilauksen kyllä se kautta. Ainoa keino niin katsoa joku elokuva, mitä olet omistanut, oli vaan mennä makuun tai kirjoitaan. Joo, tai sitten mikä ei olla kokemuksensa, tai sitten ei katsottu. Joo, että se oli myös silleen, että jos ei välttämättä löytänyt jotain leffaa, niin sitten ei välttämättä löytänyt ollenkaan. Joo.
että siinä mielessä se on niin kuin nykyään hyvä, kun on niin paljon vaihtoehtoja, että mistä kautta voi saada mitäkin käsiinsä. Vaihtoehdot ovat mukavia. Niitä on hyvä olla olemassa. Joo. Se ei mun mielestä se ei ole niinku keneltäkään pois, että on mahdollisimman monta tapaa justiin päästä käsiksi nauttimaan niistä asioista, mistä haluaa. Näinpä. Tähän voisimme päättää tämän jakson. Joo, kyllä mun mielestä saatiin aika hyvin taas sanottua asioita tässä. Me puhuimme hyvin paljon sanoja ja lauseita ja ehkä jopa virkkeitä. Päästimme ääniä suustamme. Kyllä. Osa sitä saattoi olla ehkä järkevää. Niinpä, joo. Ei joo. Se oli hauskaa. Kyllä. Kiitoksia paljon seurasta. Ei mitään. Näemme ensi jakson parissa. Kyllä. Kuulemme taas jonkun ihan eri aiheen parissa siihen asti. Vaihtoehdot ovat kivoja ja nauttikaa. Näinpä. Moi moi. Moro.